Jaha, katos. Joo vaan. Mitä muuttia pakista löytyy. Eli lähdetään puttereista liikkeelle. V2 ollut mulla käytössä jo pidemmän aikaa. Sitten tänä vuonna tuli tää G-Star-muovi. Vaihdoin siihen. Pikkasen pehmeämpi. Tosi hyvä grippi putatessa. Heittämiseenkin edelleen ihan riittävän vakaa. Ei paljon kippaile, aika kovaa heittää. Loppuun tulee fade jonkin verran. Tällä on hyvä lähestyä. Kans sen verran kuminen, että pysähtyy maahan hyvin. Tai jos osuu koriin alarautaan tai muihin, niin ei siitä kimpoile ihan hirveän kauas. Sitten yksi putteri lisää heittämiseen. Pitää sitä olla tosi ylivakaa putteri myös. Eli premium jokeri lähestymisiin, tuulisiin tilanteisiin. Kaikki missä täällä ihan varma, että oli olosuhteet mitkä hyvänsä, niin feidää aika vahvasti sinne mihin haluaa. Tosi ennustettava kiekko. Sitten midariosastolle. Vähän heitä midaria kovinkaan paljon. Muutamat perustyökalut löytyy tietysti alivakaa, normi ja ylivakaa. Alivakaaseen löytyy R-Pro-muovi MD2. Tämähän on uutenakin jo melko suora tai alivakaa. Tää on yksi päkin vanhimpia kiekkoja, varmaan 4 vuotta ollut päkissä. Eli kulunut vielä alivakaammaksi. Erittäin flippaava. Tätä ei voi täysin heittää missään nimessä. Semmoisella 60% tehoilla vähän hyssää, flippaa suoraksi ja oikeastaan feidaa juuri yhtään. Tää on semmoisiin tiukkoihin pilleihin, missä ota katsetta kohteesta irti ollenkaan, vaan tuosta noin. Hyssä flippi laserna mukilla. Sitten perus midari Flow MD3. Tämä on tosi hyvä, melko flätti. Kestää vetoa aika hyvin loppuun. Keskiverto feidi. Myös forelta erittäin hyvä heittää. Pystyy semmosia viivasuoria heittämään, kun sopivasti jengaa. Myöskin käytän paljon lähestymisiä. Totta kai normaalisti hyssällä pystyy, mutta jos on vaikka mettäreunassa ei pysty sieltä hakemaan, niin sama heittää sitten forella antsalähäriin. Tää on siihen tosi hyvä. Pitää kulma hyvin. Pikkasen ehkä ennen laskeutumista suoristaa flätiksi, niin ländää paremmin. Tää on erittäin luottis kiekko. Kaikenlaiseen lähäri- ja pikku drive-peliin. Sitten pitää olla myös ylivakaa midari. Eli katorhan monella päkissä. Meikällä sikäli eri koen, että tämä on beatles-versio. Mä en niin dikkaa siitä fiiliksestä, iso piiri tuossa gripissä, mutta on melkein yhtä ylivakaa kyllä. Sama kuin tuo premium jokeri, että tietää, että heittää tohon noin voimalla X, niin se menee vähän aikaa suoraan, sitten alkaa feidaamaan. Tosi sellainen point and shoot kiekko. Tietää kyllä mihin se laskeutuu. Pitkälle se ei mene, mutta tilanteessa kuin tilanteessa feidaa siihen mihin meinas. Sitten väylädriveri osastolle. Alivakaampana tuo G-Starin TL3. Täällä on kans tosi hyvä pilliheitto, että monet mitkä toiset heittää putterilla ja midarilla, niin mä heitän tällä. Jotenkin mä oon ite tottunut siihen, että tää driveri rimmi irtoaa kädestä puhtaammin. Tätä ei tarvi ihan hirveän kovaa heittää, pysyy suorana, ei paljon feidiä tuu loppuun. Tää on semmosia 70-80 metrisiä
pilliheittoihin. Ollut tosi hyvä. Tullut päkiin tällä kaudella. Jonkin verran heitetty. Ei tää näytä kulumaan ihan hirveästi ottavan. Keestai muovi on ollut kyllä hyvä. Sitten FD:tä, 3. runi, pikkasen domea, kohtuu hyvä, tai siis tosi hyvä liito, pikkasen feidiin loppuun. Tätä saa heittää jo kovempaa, jos haluat, että pysyy suorana. Täällä on mulle vähän semmonen erikoiskiekko, että tavannut heittää tätä alamäkiväylille. Silloin kestää kyllä vetoa, että saa heittää aika kovaa menemään, pysyy viivana loppuun asti. Toki tekijämiehetkin sanoo, että ne pitäisi heittää putterilla midarilla, mutta tämä toimii mulle, tällä mennään. Sitten ylivakaa väylädriveri, FD2, hyvinkin flatti. Eli tää meni päkiin aika lailla suoraan, kun sain tämän testiin tänä vuonna. Niin. Oliko viime vuonna? Ei tänä vuonna saa. No kumminkin tää on myös semmonen tosi ennustettava. Ei lennä hirveän pitkälle tai liitele, mutta tämä kun nakkaa menee tietää, että mikä se on se lentorata. Tosi hyvä pidempiä hysse pommilähäreihin. On sitten rystyltä tai forelta vai mistä vaan. Tätäkin on hyvä heittää antsassa välillä, jos haluaa vähän erikoisempaa linjaa forella. Erittäin ennustettava kiekko. No sit vielä vakaampaa löytyy Firebirdi tietty tällä kaikilla päkissä. Eli löytyy 12X. Tämä on se Innovastone. Ihan flatti, ei mene mihinkään. Tämä on oikeastaan niin lentämiseen tarkoitettu. Se menee kuin granaatti vaan. Lentää vähän matkaa suoraan ja sitten alkaa feidaamaan. Eli kaikenlaisiin kikkaheittoihin, missä pitää mennä tosi paljon sivulle. Tämä on sitten forelta vai rystyltä. Tekee ilmassa ison liikkeen, sitten vielä ottaa monesti tosi isot skipit lopuksi. Niin tällä saa menee kyllä sellaisiin. Ja saman tein sitten kaiken maailman S-heittoja. Tää on niin vakaa, että vaikka foreltakin niin tulisi vähän liikaa antsaa alkuun, niin se kyllä kampee itseensä ylös sieltä. Voi pistää tosi jyrkästi semmoisen foreantsan, mikä tulee maahan flättinä, tai sitten ei pistä ihan niin paljon kulmaa, niin sitten se kampee vielä feidin puolella. Tällä on kyllä heitetty tosi paljon kaikenlaisia ihmekikkaheittoja pahoista paikoista. Tosi tärkeä, hyvä kiekko. Siihen rinnalle hommasin sitten, kun G-Starina sai tänä kesänä, niin tämäkin on melkein yhtä ylivakaa, noin flätti. Tässä on se, että tää ei skippaa ihan niin paljon, että on sen takia hyvä, että pikkasen pehmeämpi kiekko, niin kuolee se energia, siihen tulee maahan. Tämäkin on ollut aika luottis kiekko tänä vuonna. Tosi paljon hyviä heittoja. Sitten mennään pykälä eteenpäin taas nopeudessa. Tässä on hieman erikoinen kiekko. Tämäkin on ollut pakissa varmaan yhtä kauan kuin se MD2. Eli kulunut S-line CD 171 grammaa. Tämä on sopivasti kans alivakaa, että tykkää heittää näitä sellaisiin pidempiin pilleheittoihin. Sopiva määrä hysseen. Ei ylikovaa, mutta sellainen napakkaveto, niin flippaa flatiksi ja menee koko matka. Menee 90 metriä sopivasti suoraan. Tosi hyvä kiekko semmosia heittoja. Sitten päkin kulmakivi. Ehdottomasti paras kiekko. PD. Näitä on sitten kans vähän eri vakauksisia. Tässä on ensiksi P-line. EO 2009 versio pehmeitä P-linea. Ja friikkistämpillä samanlaista muovia. Tää on se hyvä suora PD. Tämä on vielä jonkin verran kulutettukin. Tämä ei kyllä oikealle lähde, mutta pikkasen hyssee, kova veto, niin menee flattina aika pitkälle. Mulla siihen vähän vajaaseen 100 metriin. Ja nämä on mulla siitä erikoisesti, että tätä heitä rystyltä ja tätä sitten forelta. En tiedä miksi se on niin päätynyt lopulta, mutta tuntuu, että niin se vaan toimii aina.
forelta etenkin tosi hyvä sellaisiin tiukkoihin väleihin, että pikkasen hyssee alkuun flippaa flatiksi, ehkä vähän yli. Sitten lopuksi kääntää pikkasen feidin puolelle. Pilliheitto 90 metriä, mikä lopussa vähän oikealle, niin erittäin hyvä kiekko siihen. Sitten pikkasen vakaampi. Tämä on niitä hyviä PD:tä. First Run ja S-Line PD. Silleen sopivasti rouhitti, olisikohan 8/10 tai vähän alle. Eli sitten on se kaikkein kovin ylivakaus karissu jo. Selkeästi kumminkin vakaampi kuin mitä nuo P-Lineit. Tää on hyvä semmoseen kovin pikku hyssäheittoihin. Fade on enemmän kumminkin pienessä hyssessä vasemmalle menevät väylät. Tosi nätisti. Sama forella. Sitten lopuksi vielä nämä päkin nopeimmat kiekot. PD2, mulla ei käsi riitä S tai C luoviin millään. Tämä P-line on hyvä, etenkin sopivasti kulutettuna, niin alkaa metrejä tulla sopivasti. Etenkin forelta heitä paljon vai sellaisia pieniä S-heittää, kääntää ylitte ja feidää lopuksi. Se on hyvänä päivänä foretkin sinne 100 metrin pintaan. Rystyltäkin hyvä, melkoisen pitkä kiekko, kun saa lähteä oikein. Ei nyt lopulta hirveästi pidempi kuin mitä nuo PD. En mä nyt kovin paljon yli 100 metriä heitä millään kiekolla. Sitten lopuksi DD. Näitäkin on 3 eri vakaatteli. Tämä vanha kulunut, sain tämän vaihossa, niin sopivasti kulunut jo valmiiksi. Tämä flippaa ja pikkasen lopuksi palauttaa. Tää on semmonen hyvä pitkä rystyheito kiekko. Sitten vähän vakaampaa First Runia, S-Linea. Tätä tykkää heittää etenkin forelta aika paljon. Kans kaikenlaisia pikku S-foreja, pikkasen alkuantsaa, menee aika pitkälle kun palauttaa. Tää kestää tuulta hyvin, että vastatuuleen kun pistää foreen, niin vaikka kovaakin laittaa, niin tietää, että ei se kippaa, mutta se vaan pysyy suorana ihan hemmetin pitkään ja sitten vasta feidaan. Rystyltäkin jonkin verran tulee heitettyä jotain pidempiä hyssejä tätä. Tosi hyvä kiekko tuo. Sitten viimeisenä vielä hemmetin ylivakaa DD. Eli tämä on tuo 12 X-rengas ja tämäkin vakaampi, että tämä on sen verran nopeampi, että tämä kerkee menee pidemmälle ennen kuin tipahtaa maahan. Tämä on kyllä semmoinen, että tietää, että ihan varmasti tulee takaisin feidaan, vaikka kans minkälaista kulmaa laittaa. Semmoisiin tilanteisiin, missä haluaa pidemmälle kuin tuolla 12 X, mutta silti pitää olla ihan pommin varma, että se tulee takaisin, vaikka olisi mikä tuuli tai lähtisi missä kulmassa. Tällä mennään. Tämmösiä löytyy äkistä. Kattellaan sitten keväämällä radoilla. Lumet sulaa pois häiritsemästä. Nyt nämä voi melkein pakata pois. Ei muuta kuin hyvin heittoa palailla.